sielusi viesti tähän hetkeen, kun eletään tässä hetkessä, niin kuin edeltävä kortti meille kertoi. Ja sitten ihana sian energia tulee kertomaan, että käytä sun tietoisuutta viisaasti. Sä kyllä tiedät siihen omaan sydämeen. Ja 4+7 on 11, joka on vahva enkeleiden numero tuolta universumista, että käytä sun mieltä viisaasti. Meitä näkijöitä on todella paljon ja mä tiedän, että siellä mun kuuntelija, katsoja kunnassakin on. Meitä on paljon ja me kaikki tiedetään, miten seitin ohut ja hapara tää kenttä lopulta on. Ja että näissä kaikista tulkinnoista on aina hyvä ottaa vain se, mikä resonoi ja jättää kaikki muu taakseen. Että jos tulee hetkiä, että nämä munkaan kanavoinnit ei resonoi, niin kyllä mä suosittelen täysimääräisesti sitten katsomaan jotain muuta, koska tässä maailmassa on liikaa kaikkea, liian nopeata. Eli tarkastellaan sitä omaa tietoisuutta, mieltä ja käytetään sitä viisaasti. Kuten aina, mä tiedän, me kaikki tehdään niin. Upeaa päivää sulle.